kun... Joo, nyt on semmonen... Mikäs tän nimi on? Tämähän kertoo siitä niin kuin sekavasta maailman tilanteesta ja kauniista Suomen luonnosta. Joo. Ja 23. Joo. Se on valmis, ei muuta kuin pystyy ja sai taas omaakin taidetta tälle näköiselle. Joo, eli ideana on testata tavallinen ammus vs rypäleammus. Ja tavallista ammusta tässä demonstroi tämmönen Laurin spesiaali. Tän räjähdevaikutus on 1/4 105-vitosesta tykistöammuksesta. Ja tää on rakennettu sillä, että tää vaikuttaa vaan tällä 180 asteen kulmalla tähän suuntaan. Eli tänne päin ei tule mitään. Tämmöisessä isosta kuulasta tulee vähän isompaa sirpaletta kuin noista pienistä, niin haluttiin suunnata se vaan tonne poispäin kaikesta infrastruktuurista täällä. Ja tää on nyt tässä maassa. Sisällä on varmaan lähemmäs kilon verran TNT vastaavaa räjähdettä. Ja ympäri on sitten sitä vaippaa täynnä pultteja ja mottereita. Meillä on kohteena auto. Tämmönen upea vanha Mazda. Ja sitten meillä on tietenkin tämmönen järjettömän upea taidenäyttely, minkä Paukku Jussi kävi täällä pystyttämässä. Nalli kiinni. Noin. Kääntää se nyt näin. Oi hitto, ihan vältävä tää meininki. Nyt tää vielä kato, ampuu just tonne päin tän kaiken. Laitetaan menemään. Aivan hirveetä. Pommipuisto on hulluin pommi tähän mennessä. Joo. Katsotaan, mitä tapahtuu ja ollaan piilossa. 3, 2, 1. Ketä nyt tuli? Onko se vitun betoni? 3, 2, 1. Ketä nyt tuli? Onko se vitun betoni? Mä vielä kysyin sitä, että eikä ajoiko se betoni. Ei se meidän betonielementti hajosi. Hitto hullu pommi. Ihan sairasta. Jos katson, että onko pitää oikein niinku kunnolla hajonnut täältä, mutta mä vielä sanoin, että tehdään semmoinen hyvä suoja tähän, että vahingoskaan tämän betonielementin taakke ei tule mitään tavaraa. Mä vielä kysyin, että meinaatko ettei hajoa. Mä olin varma, että teräsbetoni, tiiätsä? Mikä se hajoaisi? Ei näköjään oo. Mutta näit sä näitä reikiä näissä tekkeissä? No ihan hulluja! Kato, ei oo kuitenkin, no tossa on tullut, tossa on niinku läpi molempiin suuntiin mennyt. Ei oo totta, ja autossakin, kato siis... Meneekö ovesta läpi? Varmasti. Joo. Ei oo totta. Olis mennyt koko auto? Voisiko olla koko autosta läpi vielä? Ei sen. On. Kattokaa, täällä on pihalle saakka tullut reijät näistä sirpalepommeista. Tossa näkee, että on niinku tullut melkein läpi. Ovissa ei näy mitään. Joo, vähän pahvi vissiin pehmenti, mutta... Joo, mut siis mun mielestä ihan realistinen, että eihän tommonen tykistöammus. Niin. Et sehän takia armeijassakin on ne pehmeät liivit, että se pysäyttää tommosta niinku sirpaletta, ettei noin niinku mitään luoteja oo. Mutta kyllä siinä läpäisyvoimaa on. Täällä on yllättävän harvakseltaan osumia siellä täällä. Tuossa on mutterin muotoinen. Niin taitaa ollakin. Taitaa olla mutteri mennyt läpittekin siitä. Tossa, tuolla.
Mut ei nää sille ihan oo tikattu täyteen kumminkaan. Ei, ja siis silloin, että jos tässä niin joku vihollinen olisi ollut, niin ehkä yksi osuma. Niin. Ja sit sekin, että jos tulee johonkin raajaan tai jotain, niin ei välttämättä niinku pysäytä toimintaa. Pommijätkät on saanut teidän ansiosta 70 000 tilaajaa täyteen, joten isot käsi teille, rakkaat katsojat. Tänään syödäänkin 70 000 tilaajan kakkua, jonka toimittaa meille Kakkutalo Gilan järven päästä. Ja sen tuo paikalle meidän luottoleipuri, niin ihana kaunis Mira. On, senatonkin. No niin, nyt on. No niin. Ja totta kai päivän tulee päättämään sitten tämmöiset pienet rypäleammukset. Eli tämä on tämmösiä 60-grammasia TNT-panoksia, minkä ympäri on myös sitten aseteltu 200 pientä laakerinkuulaa. Siinä on semmonen pikku ongelma, että parhaatkin rypäleammukset, niin niistä jää 1-2% räjähtämättä, minkä jälkeen niitä on sitten siellä maastossa niin kauan, kunnes joku ne sieltä hakee. Toivottavasti joku raivaajahenkilö, mutta valitettavan usein niin siviilit törmää niihin ja sitten ne saattaa räjähtää sodan jälkeen. Ja sen takia tämä ei niinku oikein ole hyvä juttu näitä rypälepommeja sodassa käyttää. No, kyllä tästä tulee aika tiukka kenttä. Ihan vitu hirveä. Ei taas mitään järkeä näissä meidän hommissa, mutta yleisön pyynnöstä mitäpä ei tehtäisi sitten teidän takia, rakkaat katsojat. Ja tää on hyvä pistää näitä vähän tällainen miten sattuu, koska ei ne muutenkaan kukaan oikeesti sinne asettele saatana. Eikä mukaan. Et näähän niinku... Eiksä nää saattaa tippua niinku tänne ajoneuvoon tähän niinku tohon noin. Että tässä oikeessahan kuuluisi olla vielä kuparikartio täällä pohjassa. Jos se tippuu vaikka tankin katolle. Niin. Mut nyt kun se tippuu tähän Mazdan katolle, niin mä veikkaan, että se ei tarvi sitä. No niin, nyt olisi kenttä ladattu. Tällä kentällä olisi 25 rypälepommin ammusta. Näitten viive tuolta alusta loppuu on vaan puoli sekuntia. Nyt vaan kytketään enää sähkönalli tonne starttiin. Tyhjennetään alue kaikissa ylimääräisistä hajoavista. Ja muuten sitten mennään jännittämään, että koska ollaan valmiit painamaan nappia. Sitten tehdään se pois alta, mitä meidän pitää tehdä, eli räjäyttää rypälepommit. 3, 2, 1. Hyvin kyllä röppisi tuolla. Röppisi?
Kato, mennään autosreisillä. Onko mennyt läpi saakka niitä on hirveä monika? Osa menee, osa ei. Rengas tyhjenee. Suhina kuuluu. Joo. Ei vitsit. Ei, kattokaa, tässä on tää mikä oli tuulilasissa. Se teki tähän tämmösen hyvän reijän ja ampuu tähän kun on sammuttu haulikolla. Mutta reikiä on paljon enemmän. Totta kai ne on pienempiäkin. Mutta ei ole mennyt läpitte kovin monikaan tästä. On yllättävän huono läpäisy. Katoppa tynnyrin kylkeä. Täällä on kans ihan pelkkää pikkureikää täys. Kaikki tynnyriin läpäisee hyvin. On näissäkin kyllä ihan hurja määrä. Meidän taidenäyttely saa vähän uusia käänteitä nyt. Kyllä Venään olisi, jos tässä olisi ollut niin kuin henkilö, niin olisi kyllä joku 20 reikää ukossa. Ei mitään chanssiä päästä karkuun. Ok. There are lot more holes this time. Jos tykkäsit meidän jaksosta, niin muista painaa meille yläpeukkua. Ja käy totta kai tilaamassa myös meidän pommijätkien. Ja miksei vaikka Laurinkin vaatimatonta kanavaa. Ei muuta kuin ensi kertaa se on. Morjesta! From the cradle to the grave to the end of days, we all should dance while we live. Don't wait for another chance. It's written in the stars, in the stars, in the stars. The notes of life are running out of time. By living out behind the something to keep in mind. Nothing is waterproof. Our dreams, hopes and free will. Kattokaas jätkät. Mä otin tämmöstä mukaan, että saa vielä kotiin vietäväksi.